Okei, perustava YouTube. Tässä videossa me pelataan vähän Leirikki Gamesin kanssa Skyversiossa. Moi. Terve. Sairaan nopea aloitus, mutta se ei mua haittamaton pelitsestin tästä. Okei, mä Tosiaan kummallakin on Knight. Otit sä tän pelitsestin tästä? No, mulla on jo parempi ase kuin tää mun Knight. Power 3 bovi taas ja mulla on tällä kertaa arroveita. On mulla vähän muuta. Chatti mun hostat muuta per. Mä annan kyllä sulle ihan hirvee rapakamaan en tiedä, mutta tuolta meinas tehdä joku vähän yrityksiä. No, mennä nopeas. Rakennus, oot sairaan nopea. Oi. Muuta mä sun uskonut, mutta tuolla on joku, jolla on hyvät kamat. Varo se! Se oli niin lähellä. Ei se uskalla. Mä en saa povata, kun mulla on speedi, kun tää on niin kaukana. Mulla on power 3 bovi. Haluut sä bovin ja arvit? Ota. Näyttää tonne, se tuli tonne. Mä en saanut niitä arvita. No voi vittu. Ei kun joo, oota mä annan Koht. Meihin uusi speedi. Mikä? Tossa arveet, tossa massa. Tossa tuo ehkä yrittää tulla. Jos se yrittää, niin kyllä me rektataan. Ehkä. Voitko vähän puhuta, että mä saan blokkeja? Okei, nyt jos tulee, se taittaa tulla. On valmis. Ota siltä vähän HP:tä pois tälle posille. Tuossa on verran voimaksi. Ei se uskalla. Se on nösdö. Me päästäis. Mennäänkö? Mennä. Ei me päästä, koska tarvits 2 pakkia. No oota, mä pistän äkkiä. Jos mä rikoon tuosta. Ei kun älä riko. Ei kun joo varo. Se tulee. Ei se uskalla tulla. Sillä on aika matala. Sillä on aika matalat HP, koska mä oon povittanut sitä monta kertaa. Meillä on yksi arvo. Osu siihen. Please. Rakenna. Please, meinas tulla. Oh my god, mä tipun tänne meidän. Näitä se vaan lumipalot menee taaksepäin. Koska nyt meikä menee ei sinne vielä pääse. Voi juu. Mutta mulla on blokkeja, mutta kun ei pysty toi arki. Minä povitan sitä. Ei se vaan. En ollut tippua. Ei oikein mitään vaan tässä, se saa ite tulla sitten. Niin jos tulee. Ei mä laitan blokin tohon ihan huonon kohtaan. Tää meni nyt aika vaikeaksi. Me päästäis. Ei tukka. Voi herra jumala. Herran jumala. Et oo tosissas tuolta. Onko sulla enempää arveita? Ei. Paitsi jos et ruutunut näitä. Mennään tänne alas. Sitten tuu tänne alas. Ja sitten katsotaan tullaanko se tänne. Elä oo shiftissä. Mä oon F5 katosta. Tulee. Taivaat. Mä menen selkä. Joo liian et. Sä sait siltä vaikka Sille mitä lewis. No joo. Anpa mulle nää Timu host. On. Sä saat Lether host. Joko. Haluatko Timu miekka? Mulla on jo hyvä miekka. Mä haluun rakentaa. Muutama risu. Mennäänkö keskelle? Ei kun sillä on ihan OP jätkiä. Mulla ei olisi puu. Okei. Tänne tulee ehkä Timufulli ja sillä on hirveän hyvä povi. Ai Ova power 3. shiftissä. Ai. Oo shiftissä. Mulla lähti heti 4,5 HP. Se on ihan OP povi. Aivan liian OP. Tässä on vähempi. Ei me kyllä tulottaa paljon. Se on me vs tuo. Niin onkin. Systereikiläs. Nyt mä menen kyllä tänne Sarle luttamaan. Mitä ihmettä tää kamaa? Mulla on sulle Timu miekka, missä on sarppiikka. Juu, anna vaan. Tänne ota sulikin. Mä oon tosi. Mennään nyt sinne keskelle. Hei, mulla on yksi chestplateä. Tosissas. No hei, meidän spawnilta voisi ehkä löytyykin. Ehkä.
chestplatea. Mulla on sulle Timun chestplate. Ai! Se tuli. Tuliko? Missä se on? Missä se on? Meidän saralla. Onko? Tossa, nyt se tulee sinnekin. Se tulee. Joo. Häkkeri! Ei kun mä luulin, että toi oli ihminen toi skeletoni. Tiputit sä? Ei kun sä kuolit vai? Ei. Mut joo. Ei mä... Ui, että kumpi voittaa tämän matsin? Okei joo. Sille jäi 2 opeta tai joo 2 opeta. Mutta nähdään tällä kertaa. Mä näin Like, jos tykkäsit tästä Skywarsista Lellikin Gamesin kanssa. Me nähdään ensi videossa, itse asiassa moro.